Hyvää iltaa. Tervetuloa kohti taivasta tapahtumaan. Kuka on ollut täällä jo nyt jossain kokouksessa ennen tätä kokousta? Täällä käsien meri nousee, mahtava juttu. Ja me varmaan voitaisiin kuulla monia todistuksia siitä, mitä Jumala on tehnyt jo täällä kohti taivasta tapahtumassa. Tervetuloa myös TV7 kattojat. Kiva, että olette mukana. Ja me rukoillaan myös teidän puolesta, että Jumala siunaa teidän illan tänään. Onko teillä jotain odotuksia Jeesukselta tänään? Ei vakuuta ollenkaan. Ei vielä vakuuta. Onko teillä jotain odotuksia Jeesukselta tänään? Joo. No nyt rupeaa vähän jo vakuuttamaan enemmän. Mutta kyllä voisit vähän vielä paremmin sanoa, että sulla on jotain odotuksia. Onko sulla jotain odotuksia Jeesusta kohtaan tänään? On. Meillä on ollut täällä mahtavat päivät tähän asti, mutta paras on tulossa. Tänä aamuna mä luin Raamattua. Meillä on seurakunnassa semmoinen 80 hengen porukka suunnilleen. Meillä on sama raamatulukuohjelma ja me käydään läpi Raamattua vuodessa. Ja mä olin sitten menossa täällä Luukkaan evankeliumin 7. luvussa. Ja tulin taas tähän kohtaan, joka on koskettanut niin monta kertaa elämässä. Hyvä, ilmoitusasiat lentää sinne, ei sen väliä. Aki ottaa mut tilille niistä myöhemmin. Mutta täällä Luukkaan evankeliumin 7. luvussa puhutaan siitä, että kaikkein suurimmalle tyypille tuli epäuskohetki. Te olette varmaan tutustunut tähän. Täällä Johannes Kastaja lähettää sanan Jeesukselle. Ja Johannes Kastajan opetuslapset tulee Jeesuksen luokse ja ne tulee kysymään, että onkohan nyt mennyt jotain väärin, että onkohan tämä nyt sittenkin väärä tyyppi. Että onkohan Jeesus sittenkään Messias. Ja täällä sitten Jeesus vastaa hyvin armollisesti ja hienosti Johannekselle. Ja nämä on semmoiset sanat, mitkä mä oon halunnut sanoa seurakunnassa monesti, mutta sitten on vähän tullut semmoinen, että no, toteutuuko ne tänään, mutta mä uskon, että tänään nämä sanat toteutuu. Ja Jeesuksen vastaus oli Johannekselle. Hän lähetti sanan Johannekselle, että kertokaa Johannekselle, mitä olette nähneet ja kuulleet. Ja sitten täällä Jeesus kertoo, mitä ne ihmiset on nähnyt, mitä siellä silloin tapahtui sillä hetkellä. Ja täällä sanotaan, että niin hän vastasi heille, menkää ja kertokaa Johannekselle, mitä olette nähneet ja kuulleet. Sokeat saavat näkönsä. Rammat kävelevät. Spitaaliset puhdistuvat. Kuurot kuulevat. Kuolleet herätetään. Ja köyhille julistetaan evankeliumi. Ja sitten Jeesus jatkaa. Autuas on se, joka ei loukkaannut minuun. Ja nyt me ei puhuta tässä, että loukkaantuuko Markus Koivuun. Mä oon muuten Markus Koivu, vapaaseurakunnan pastori täältä Jyväskylästä. Ei ole kyse siitä, että loukkaantuuko Markus Koivuun, tai Susette Hättinkiin, tai Juha Ketolaan, tai keneen vaan loukkaantuuko Jeesukseen. Ja me onneksi täällä rakastetaan Jeesusta, eikö ole näin? Me rakastetaan Jeesusta, koska Jeesus pelasti meidät. Jeesus antoi meille uuden mahdollisuuden, ja sen takia meissä heräsi rakkaus Jeesukseen. Nyt me julistetaan tätä sanaa tälle illalle. Me rukoillaan, noustaan yhdessä seisomaan ja rukoillaan. Ja rukoillaan, että Herra toimii ihmeellisellä tavalla. Me ollaan pyydetty, että tänne tänään tuotaisiin sairaita, että jos ystävät on sairaana ja nyt kuka näet TV7:lla, vielä sulla on mahdollisuus lähteä liikkeelle. Sä kerkiät sinne loppurukouspalveluun monista paikoista. Kannattaa tulla paikan päälle. Nyt me rukoillaan, että Herra toimii täällä meidän keskellä. Herra Jeesus, me ylistetään sua ja me kiitetään siitä, että saadaan tämän paikan ylle julistaa, että Jeesus on Herra. Herra, me kiitetään siitä, että sä hallitset tässä salissa, tässä tilassa, sä hallitset. Sä hallitset, eikä kukaan ota sun kädestä mitään, mitä sulla on. Herra, me julistetaan sitä, että sun ihmeet ja merkit tulee tapahtumaan tänä iltana täällä meidän keskellä. Me rukoillaan, että avaa taivas, Herra. Avaa taivas, tuu pyhä henki tänne ja kosketa ihmisiä, tuu pyhä henki, paranna ihmisiä, tuu pyhä henki, avaa kuurojen korvat, tuu pyhä henki, avaa sokeiden silmät. Me rukoillaan, että tulkoon Jumalan valtakunta tänne meidän keskelle
tänä iltana Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä tulkoon Jumalan hallintovalta tänne, tulkoon Jumalan valtakunta tänne Jeesuksen nimessä. Herra, me odotetaan sulta suuria tänään. Me odotetaan, että me nähdään ihmeitä. Me odotetaan, että me nähdään pelastumisia. Ja me sanotaan, että sä oot, Herra, tervetullut. Sä oot tervetullut. Sä oot tervetullut tänne. Sä hallitset, Herra. Sä hallitset. Sä hallitset, Herra. Hallitse, Herra Jeesus Kristus. Hallitse täällä meidän keskellä. Tee ihan mitä haluat, Pyhä Henki. Me annetaan sulle kaikki vapaus. Me ollaan mukana, Pyhä Henki, siinä mitä sinä teet. Me ollaan mukana siinä, mitä sinä teet. Jeesuksen nimessä, amen. Ja nyt me alamme ylistämään Jeesusta. Oh yeah. Amen. Woo. Jeesus, sun veresi voi.
henki, me haluamme juoda sinua tänään, elävää vettä. Tule pyhä henki meidän keskuuteemme. Tule rauhana, ilona, vapautena. Tervetuloa. Henkesi kutsuu. That's God.
Kiitos, Pyhä Henki, että olet meidän keskellä. Ne eri tuntemukset, mitä sulla saattaa olla siellä kotona tai täällä salissa, tunnet sä sit yliluonnollista rauhaa tai iloa, kuumuutta sun kehossa, kutittelua, polttelua, se on Pyhä Henki ja hän rakastaa sua. Hän rakastaa sua, hän haluaa tulla ja olla meidän kanssamme. Ystävät, meillä on tänä iltana nyt, paitsi että ylistämme Jumalaa huulillamme, sydämellämme, sielullamme, ruumillamme, kaikella mitä meillä on, voimme tänään myöskin ylistää hänen tekojansa, mitä hän tekee Voice in the Cityn kautta. Tänä iltana me kannamme lahjan Voice in the City -ministerin puolesta. Kaikki lahja, mikä tänään kerätään, menee kokonaan heille. Voitte istutua, olkaa hyvät. Now, just before you sit down, turn to the person next to you and say, welcome here tonight. Mutta sittenkin ennen kuin istutte, sanokaa siinä vieressä olevalle, että tervetuloa tänään.
We especially say welcome to those that are here for the first time today. Ja erikoisesti te, jotka olette ensimmäistä kertaa tilaisuuksissa. May I ask how many of you have not been in the seminars? Kuinka monet teistä ette ole olleet seminaarissa? And how many are here tonight for the first time? Ketkä olette ensimmäistä kertaa nyt paikalla tänään? Let me see the hands. Iltana. Wow, welcome, welcome. Tervetuloa, tervetuloa. I send you a hug from the stage. Täältä saat halauksen sinne paikallesi. Tonight is my privilege to be here in Jyväskylä. Tänään on etuoikeuteni olla täällä Jyväskylässä. And we are honored to be in Finland. Ja me olemme otettuja, että saamme olla Suomessa. And thank you Jyväskylä for receiving us. Kiitos Jyväskylä, että olette ottaneet meidät vastaan. And we believe with you for this land. Tänään me uskomme Jumalaan sinun kanssasi tämän maan puolesta. Now people, I don't have a long time to share with you about Voice in the City. Ei ole paljon aikaa kertoa teille Voice in the City -järjestöstä. But Voice in the City started already in 1997. Mutta tämä palvelujärjestö alkoi vuonna 1997 Voice in the City. And why Voice in the City? Ja miksi tämä nimi? Ääni kaupungissa. Because we believe when the voice of God's people is heard in a city, the voice of God is heard in that city. Sillä me uskomme, että kun Jumalan ihmisten ääni kuuluu kaupungissa, silloin kuuluu Jumalan ääni kaupungissa. So we are very much a ministry that reaches to the lost, that reaches to the needy, that reaches to train the churches. Me ollaan sellainen palvelujärjestö, joka kurottaudumme uskomattomien, siis pelastumattomien puoleen, seurakunnan puoleen, erilaisten ihmisten puoleen. And so Gail and I, we have together founded Voice in the City. Gail ja minä olemme yhdessä perustaneet tämän järjestön. And we don't have time to tell all the details of what we are doing. Eikä meillä nyt ole aikaa kertoa kaikkia yksityiskohtia siitä, mitä teemme. The most important for you is to know that we believe in going to any and every place where we can find a soul for Jesus Christ. Mutta me haluamme mennä jokaiseen paikkaan, missä me voimme saavuttaa ihmisiä Jeesuksen Kristuksen evankeliumilla. Tämä teidän täytyy That's tietää. That's why every Tuesday night. Siksi joka tiistai-ilta. Gail and her team are going to the bordels and to the red light districts. Gail tiiminsä kanssa menee Frankfurtissa punaisen lyhdyn alueelle prostituution ilotyttöjen pariin. And then they reach also Benjamin and his team and other young people reach the young people. Sitten Benjamin, joka kuuluu tiimimme yhdessä tiimin jäsenten kanssa, menee nuorisotyötä tekemään. We go all over the world. Menemme ympäri maailmaa. There's no time to tell you of the witch doctors that get saved. Ei ole nyt ole aikaa kertoa noita tohtoreista, jotka pelastuvat. We don't have time to tell you about the people that get healed supernaturally in our meetings. Eikä niistä ihmisistä, jotka yliluonnollisesti parantuvat kokouksissamme. The blind eyes that open. Sokeat silmät, jotka avautuvat. The creative miracles that happen. Luovia ihmeitä, joita tapahtuu. All because Jesus is Lord. Vain kaikki sen tähden, että Jeesus on Herra. Amen. Amen. And I'm going to show you just a very short part of what we are doing, for example, in Papua Indonesia. Ja mä kerron teille ja näytän lyhyen pätkän, mitä me teemme Indonesian puoleisella Papualla. And that's not Papua New Guinea. Ei se ole siis uusi Papua Guinea. It's Papua Indonesia that's under the Muslim government. Vaan se on se Indonesian puoleinen Papua, joka on muslimihallinnon alla. And that's where God has sent me. Ja sinne Jumala minut lähetti. I went there as woman alone. Menin sinne yksin naisena. With $100 in my pocket. Ja mulla oli 100 USA dollaria taskussa. Believing God. Uskoen Jumalaan. To reach a people that were rejected by others. Että saavutamme ihmiset, jotka toiset ovat hyljänneet. A people that nobody wanted. Näitä ihmisiä, joita kukaan toinen ei halua. Not even in Indonesia. Ei edes Indonesian sisällä. And that's where we started. Ja tästä aloitimme. I'm going to show you a little bit of what we do. Mä pikkusen näkyy tuolla klippinä, mitä me teemme. I'm going to just because we're not putting on any sound. Me emme laita siihen mitään ääntä. Because just because of copyright we cannot do it over the group, over the TV tonight. Nämä on ne kopio-oikeudet, jotka liittyy tähän, kun tämä menee suorana lähetyksenä TV7 kautta. But no problem, I'm just going to share with you. Mutta ei mitään on ongelmia, mä näytän sen. Please put on the video. Katsotaan video. We call it impact into the nations. Me kutsumme sitä vaikuttamisesta kansaan, what you see kansoihin. Is actually as training Sunday school teachers. Tässä me koulutamme pyhäkouluopettajia. Children's ministry. Lastentyö. Youth ministry. Nuorisotyö. We reach the young and the old. Saavutamme nuoret ja vanhat. In evangelistic crusades. Evankelista, evankeliumiskokouksia, parantumiskokouksia. From our center in Manokwari. Ja se tapahtuu meidän keskuksestamme käsi Manokwarissa. In other words, it's a very widespread work.
Ja tämä on hyvin laajalle levinnyt työmme. The red roofs you see there, that's our second center. Tämä on siellä meidän keskuksenamme, nämä punaiset katot siellä Indonesian puolisella Papualla. The first center we gave over there, you see us, we are right at the sea. Me olemme tässä näin ihan meren rannalla. Tämä me muuten, meillä ei enää tätä ole. And that's where we train the people. Ja tässä me koulutamme ihmisiä. Children's work. Lasten työ. We reach the next generation. Ja me saavutamme seuraavaa sukupolvea. We train them from very young up until even teenagers. Me koulutamme heitä ihan lapsesta teinariin asti. After school we teach them reading, writing, mathematics. Ja koulun jälkeen me opetamme heidät lukemaan, kirjoittamaan ja matikkaa. There you see when we made the video we've reached 65,000 children already. Kun tämä video tehtiin, niin saavutimme jo yli 65,000 lasta. It's now closer to 80,000. Nyt se jo lähentelee 80,000. We train Sunday school teachers because we think that way we can impact the churches as far to the other ends of the borders. Me saavutamme nämä lapset, koska niiden kautta me saavutamme seurakunnat ihan laidasta laitaan. We give them material. Annamme materiaalia. We go over the mountains. Menemme vuoristoihin. That is our second center, third center. Tässä on jo meidän kolmas keskuksemme. The first center we don't have anymore. Ensimmäistä keskusta meillä ei enää the ole. The big center with the red roofs is where we function. Ja itse asiassa, anteeksi, se punainenkattoinen sentteri on se, minkä kautta me nyt toimimme. And this is where our team is right now. Ja tässä kohtaa meidän tiimimme on juuri nyt. Reaching the youth from the mountains that doesn't have the other opportunities like everybody else. Tästä käsin saavutamme nuoret sieltä vuoristolta, jota kukaan toinen sitä työtä ei tee. Those women you see there cannot read nor write. Nämä naiset, jotka näet tässä, ei osaa lukea eikä kirjoittaa. We have great illiteracy there. Meillä on siellä sähköä. And once a month we bring them with 12 to 14 four-wheel drives from the mountains in rain and in mud and they come for the training. Meillä on siellä nelivetoautoja, runsaas 10 kappaletta, ja sillä autoilla me tuomme sieltä vuoristosta nämä Jumalan sanan kuuloon. Those are very deprived children. Nämä on hyvin ikään kuin riistettyjä lapsia. Now God opened for us the way to go into the schools. Mutta Jumala avasi oven meille mennä kouluihin. Because in the schools we can reach young people that would not come to our meetings. Sillä nämä nuoremme saavutamme kouluissa, jotka ei tule kokouksiin. For drugs. Siellä on huumeita. Siellä on vapaata seksiä. Siellä on kaikenlaisia syntejä. We train them, we teach them, we reach them for Jesus. Mutta me opetamme, saavutamme heidät ja opetamme heidät ja teemme heistä Jeesuksen lapsia. That is in our center. Tämä on meidän keskuksestamme. Youth meetings we have. Meillä on nuorisokokouksia. I can say that almost every third woman in Papua is sexually abused. Voin sanoa, että melkeinpä joka kolmas nainen Papualla on seksuaalisesti hyväksi käytetty. What you see there is the prison ministry. Tässä on vankilatyötä. We've reached over 5,000 prisoners for the Lord. Me olemme saavuttaneet 5,000 yli vankia Herralle. Among them. Siellä me olemme heidän keskellä. We care for prisoners. Me välitämme, pidämme huolehtia, me huolehdimme heistä, tuomme heille Jeesuksen ja opetuslapseutamme heitä, koska Jeesus odottaa meidän sitä tekevän. So we saw that we have to start training them agriculturally. Ja huomasimme, että meidän täytyy kouluttaa heitä myöskin maanviljelyksessä. Here they graduated. Tässä on akatemia, josta he And there you see me teaching in the academy. Ja tässä näet minun opettavan akatemiassa. I'm the only foreigner that is allowed to preach to the Maluku Academy by God's grace. Mä olen ainut ulkomaalainen, jonka on sallittu opettaa tuossa poliisiakatemiassa ja armeijaakatemiassa. That what you see there is normal for us. Tämä kuva on meille ihan normaalia. Ei se ole mitään epätavallista. Seurakuntiin tulee tai tilaisuuksiin 6,000-8,000 paljon enemmän. Ja siellä me nostimme esiin yli 200,000 rukoilijaa rukoilemaan vaalien puolesta. We believe in taking people. Me uskomme, että otamme ihmiset, joita kukaan toinen ei halua, mutta Jumala haluaa. Siellä on prostituutioita. Onko siellä nuoria? Men, on siellä miehiä? Women, naisia? Who nobody wants, joita kukaan ei Jesus halua, wants, mutta Jeesus as we haluaa. Go to them. Ja sinne me mennään. Thank you, Jyväskylä. Kiitos, Jyväskylä. Standing with us. Niin, että olette and yhteistyössä kanssamme. With us tonight. Ja olette kanssamme myös tänä iltana. Your love gift. Se teidän rakkauden lahjanne to the ends of the earth. Vie meitä maan ääriin to asti. Preach Jesus saarnaamaan Jeesusta. To those in need. Niille, jotka tarvitsevat. God bless you, Jumala siunatkoon teitä. Nyt te, jotka olette tässä urheilusalissa, niin te huomaatte, että te voitte antaa tuon rakkauden lahjanne tällä tavalla, mikä näkyy tuolla screenillä. Sinne tulee kohta Mobile Pay-numero, sinne tulee kohta tilinumero ja sinne tulee viitenumero. Te voitte antaa sitä kautta helposti tänä iltana rakkauden lahjanne, joka menee siis kokonaisuudessaan Voice in the City-järjestöön.
Sitten te voitte antaa myöskin pankkikortin kautta sillä tavalla, että tuolla aulassa on pankkikortti näitä laitteita ja voit antaa lahjasi pankkikortilla, kun lähdet tästä illan mittaan sitten kotiin päin. Mutta tuonne pitäisi tulla kyllä nyt nämä Mobile Pay-numerot, sinne pitäisi tulla tilinumero, sinne pitäisi tulla viitenumero tuonne kankaalle. Ja sitten te, ketkä olette siellä TV7-kanavilla, te huomaatte, että teilläkin on mahdollisuus osallistua tähän Kohti taivasta -kampanjaan ja myöskin tähän lahjaan, mikä menee Suseten Voice in the City-järjestölle. Huomaat, että siellä kuvaruudussa, siellä on sulla tukitilinumero, ja sä näet siinä myöskin ton viitenumeron, se on tärkeä, 3599. Mutta ehkä kaikkein helpoin on, sä näet siellä puhelinnumeron, 0600 020 30. Puhelinnumero, 0600 02 030. Soittamalla siihen voit tehdä helposti noin 13 euron lahjoituksen. Toki siellä on Mobile Pay-numero 191717. Mobile Pay 91717 näkyy siellä TV7 kuvaruudussa sinulle. Hienoa, että olet mukana. Ja nyt teille täällä urheilusalissa, huomaatte, siellä on Mobile Pay-numero, tilisiirto, viitenumero ja tämä, jonka kautta me 7 eri seurakuntaa hoidamme tämän talouden, siellä on Missio Church myöskin mainittuna. Kiitoksia, että annatte tämän lahjanne tänään. Jeesus, me ylistämme sinua meidän suulla ja meidän anteliaisuudella. Jeesus, kaikki mikä on meidän, on sinun. Sinä olet meidän Herramme, jokaisen meidän elämän osa-alueen. Korotan sinua. Korotan sinua. Korotan sinua. Herrani. Korotan sinua. Korotan sinua. Korotan sinua. Herrani. Sillä sinä, Herra, olet korkein. Nyt kaikkien katseet Jeesukseen.
tässä salissa. Me korotamme sinun nimeen. Kyllä, kyllä, Herra. Paremmin palvoa, voimakkaammin palvotaan. Lauletaan Jeesukselle Kristukselle tänä iltana. Mä oon tämän yhden asian oppinut suomalaisista. Oh, what do you know about the Finnish? You're a foreigner. Mitäs sinä muuten suomalaista tiedät, kun sä oot itse ulkomaalainen? It's true, I cannot speak Finnish. On totta, en puhu suomen kieltä. But I tracked through this country already 3 decades. Mutta mä oon kulkenut tätä maata ristiin rastiin yli 30 vuoden ajan. I am sure I've been in more places in Finland than you. Mä oon varmaan ollut useammissa paikoissa Suomessa kuin konsanaan sinä. I am sure about that. Mä oon melko varma tästä. That means I got to know the Finnish people. Tarkoittaa, olen oppinut tuntemaan suomalaisia. Finnish people are real. Suomalaiset on todellisuutta täynnä. In my opinion, the Finnish people are serious. Mun mielipiteen mukaan suomalaiset on vakava luontoisia. And you know why I like the Finnish? Ja tiedätkö, mitä pidän suomalaisista? You can talk with them. Voit puhua heille. You can be straight with them. Voit olla suorasukainen heille. They can handle it. Ne pystyy käsittelemään sen. That's what I like about the Tästä Finnish. Mä tykkään suomalaisista. They are people that are real. Ne on todellisuutta täynnä olevia ihmisiä. And I also believe, minä myös uskon, the Finnish people can really worship. Suomalaiset kyllä osaa todella palvoa. Wow, we just came from Tampere. Mehän just tulimme Tampereelta. Wow, the Finnish people can worship God. Kyllä, suomalaiset osaa Jumalaa palvoa. Come on, Jyväskylä. No niin, Jyväskylä. You can do better than that. Te pystytte parempaan kuin äsken. Let's go. Kaikki peliin. Let's worship Jesus, come on. Palvotaan Jeesusta. Worship team, I need them. I need the worship leader up. Worship team. Sound man, I need her up. Kerran lauletaan. Jyväskylä, palvotaan Jeesusta. Kyllä, Herra, palvomme sinua. Kyllä, Jeesus, korotamme nimesi korkealle. Palvomme sinua, Jeesus, koko Suomen edestä. Jeesuksen nimessä. Now let's be still. Ollaan ihan hiljaa. We welcome our viewers that are watching us by TV and the internet. Toivotamme tervetulleeksi kaikki TV:n katselijat ja internetin katselijat. And now let's pray. Ja nyt rukoillaan. Wonderful Jesus. Ihmeellinen Jeesus. We are here tonight to glorify your name.
Olemme täällä tänään kunnioittaaksemme nimeäsi. We are here because of you. Sinun tähtesi olemme täällä. I pray that right now, wherever the people are watching us. Mä rukoilen, että missä ikinä ihmiset nyt katselevat tätä. Or whoever is here in this hall tonight. Kuka tahansa on myös täällä salissa, hallissa. Spirit of the living God, you know exactly where they are at. Ihmeellinen Jumalahenki, tiedät täsmälleen, missä he ovat elämässään nyt. Come with your wonderful revelation. Tule ihmeellisen ilmestyksesi to kanssa. Every heart, to every person, to every need. Jokaiseen sydämeen, jokaiselle henkilölle, jokaiseen tarpeeseen. And we will be very careful to give you all the glory. Ja huolellisesti annamme sinulle kaiken kunnian. For you and you alone are worthy to be praised. Sillä sinä yksin olet arvollinen ylistykselle. Come with your revelation knowledge, Lord. Tule ilmestyksesi kanssa, Herra. Let the entrance of your word be light and life tonight. Olkoon sanasi tänään valkeus ja elämä. In the homes. Kodeissa. In this hall. Tässä hallissa. Wherever they are. Missä ikinä ihmiset ovat. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. And everybody says. Ja kaikki sanovat. Yeah. You can take your seat. Thank you. Istutukaa vaan, olkaa hyvä. Kiitoksia ylistysryhmä. Amen. Amen. I would ask that we put on the lights a little bit more. Mä pyytäisin pikkasen enemmän valoa. I know the people like it more like a cinema, but I believe there was light and let it be light. Mä tiedän, että monet tykkää enemmän semmoista niinku elokuvatunnelmasta, mutta minä uskon siihen, tulkoon valkeus ja valkeus tuli. They say, oh, she's from the older generation, it's okay. Ne sanoo, että no niin, no se kuuluu siihen vanhempaan sukupolveen, okei, näin. Amen. Amen. Now people, tonight, it's my privilege to bring the word to you. Mun etuoikeuteni on tuoda sana teille tänään. When the word of God is preached, I ask people not to talk. Ja kun Jumalan sanaa julistetaan, mä pyydän ihmisiä, älkää keskustella keskenään. Älkääkä kävelkö ympärille. And we do this out of respect for God. Ympäriinsä vaan kunnioitetaan Jumalaa. So I ask you please to find your seats. Mä pyydän nyt, että löydätte paikkanne, missä istua. And thank you so much. Kiitoksia hyvin paljon. If you have to answer your phone because it rings and you are on call, maybe you're a doctor or somebody, please go outside. Jos sulla on puhelin päällä, ehkä oot lääkäri tai jotain, ja sun täytyy vastata puhelimeen, mä pyydän ulkopuolella vastaa puhelimeen. So kiitos that paljon, we together respect the että word me Lord. Yhdessä kunnioitamme Jumalan sanaa. Tonight I want to start with you, mä haluan aloittaa tänä iltana. And I want to take you with me, first of all, on a story of two women. Mä ensinnäkin vien teidät tarinaan kahden naisen kohdalla. And I want to take you to these women that are on an airplane. Mä haluan viedä teidät näihin kahden naisen luo, jotka oli lentokoneessa. And these women are on their way to Indonesia. Nämä naiset on matkalla Indonesiaan. Actually, to be exact, they're on the way to the city of Medan. Ihan tarkkaan ottaen ne olet menossa kaupunki, jonka nimi on Medan. The one woman was very, very sick. Toinen naisista oli hyvin sairas. As a matter of fact, she was virtually dying. Itse asiassa oli kuolemaisillaan. She was very weak. Hyvin heikko. And the second woman was simply accompanying her. Ja toinen nainen oli ainoastaan seuralaisena. Because the second woman was, they both believed that that would be her last time to ever go and ever be in Indonesia. Ja he itse asiassa ajattelivat, että tämä on viimeinen kerta, kun he ovat koskaan Indonesiassa. But that woman that was so sick, mutta tuo niin sairas nainen has made a deep commitment before God. Oli tehnyt syvän antautumisen Jumala edessä. And she has promised the people of Medan, Indonesia. Ja hän oli luvannut ihmisille Madamissa, Indonesiassa. That she will do some meetings there. Että hän pitää joitakin kokouksia, and tilaisuuksia. She was very sick. Tuo nainen oli hyvin sairas. With something like cancer. Jotakin syövän tapaista. Like fibrosis, like a cancer. Kuin jotain syövän tapaista. And now they were going and actually this second woman. Itse asiassa tämä toinen nainen. Well, that was so sick. Oli niin sairas. Already arranged her own funeral. Että hän oli jo valmistanut omat hautajaisensa. Because that is imminent. She was not going to make it. She was not going to live much longer. Koska oli ihan selvää, että se on lähellä, eikä hän selviä tästä. Se on lähellä tuo poistuminen. So they arranged with a committee in Medan. He järjestivät semmoisen komitean Medan, missä siinä kaupungissa. That would she die there. Että kun hän kuolee siellä. This and this and this would happen with the funeral. Ja tämä ja tuo tapahtuisi sitten hautajaisissa. At first it looked impossible for her to go. Itse asiassa ensin näytti mahdottomalta hänen lähteä. But she wanted to die among the people that she so loved. Mutta hän halusi kuolla niiden ihmisten kanssa, joita hän niin rakasti. And she made that commitment before God. Ja hän teki tuon antautumisen Jumalan edessä. They finally arrived in the city of Medan. Nämä kaksi naista lopulta saapuivat sinne Madamin kaupunkiin. The committee met them at the airport.
äitiä oli vastassa lentokentällä. They put her on a wheelchair. Ja he laittoivat tuon naisen pyörätuoliin. They took her into the hotel. Vietiin hotelliin. And in that hotel, ja siinä hotellissa that woman was just lying on the bed. Tuo nainen vaan makasi siinä petissä. That night, sinä iltana she was to preach. Hänen piti saarnata. But she was too weak. Mutta hän oli liian heikko. There was no way she could preach. Ei voisi saarnata, liian heikko. The only thing she could do was rolling out of bed. Ainoastaan hän pystyi pyörähtelemään sieltä vyöryen tulla sieltä petistä so pois. So that's exactly what she did. Näin hän toimikin. She rolled out of bed. Hän niin kuin kieriskeli vyötältä ylös ja makasi siinä maton päällä ja huusi Jumalan puoleen. Son of David, have mercy on me. Daavidin poika, armahda minua. Out of her pain. Kivusta käsin. Virtually with her last strength. Ihan itse asiassa viimeisillä voimillaan. She called to God. Hän huusi Jumalaa. Son of David, help me, Jesus. Daavidin poika, Jeesus, auta. The younger woman heard her cry. Tuo nuorempi nainen kuuli, kuinka tuo sairas huutaa. She came running down the hallway. Ja tuli juosten sinne halliin. Shall I preach for you tonight? Shall I preach for you tonight? Saarnako sinun puolestasi tänä iltana? No, said the sick woman. Ei, sanoi tuo sairas nainen. This is my last sermon. I am going to do it. Hän sanoi, jos tämä on viimeinen saarnani, teen sen. They carried her into that hall. Hänet kannettiin siihen halliin. The committee carried her virtually into that hall. Ja itse asiassa kirjaimellisesti komiteajäsenet kantoi hänet sinne. She hung over the pulpit. Ja hän oli siellä niinku kurottu, kumartuneena pulpetin yli. Että piti pulpetista kiinni, että pysyy jaloillaan. Those two women. Nämä kaksi naista was Gail Claxton and me. Olivat Gail Claxton ja minä. I was that sick woman. Minä olin tuo sairas nainen. I didn't think I would live. Minä en ajatellut selviäväni. Reinhard Bonnke told me that he already saw the angel of death at my bed. Reinhard Bonnke sanoi, että hän jo näki kuoleman enkelin vuoteni vierellä. At first he wouldn't let me go to Madame. Ensin hän ei päästänyt minua sinne Madamiin. And then the Holy Spirit spoke to him. Sitten pyhänkin puhui hänelle. And said, let her go. Ja sanoi, anna hän menee. With the understanding that I would die in Madame and that they would bury me there. Siinä ymmärryksessä, että minä tulen kuolemaan sinne Madamiin ja sinne minut haudataan. And Gail accompanied me. Ja Gail oli se, joka oli kanssani. Gail and I already worked 38 years together. Gail ja minä ollaan tehty työtä 38 vuotta yhdessä. And then as I was holding on to that pulpit. Ja kun mä pidin siitä pulpetista kiinni. The people were singing just like tonight. Ihmiset, lyylistryhmä lauloi niin kuin tänäänkin. And suddenly the strangest thing happened. Yhtäkkiä mitä ihmeellisin, oudoin asia tapahtui. I did not understand the language like I do now. En mä ymmärtänyt kieltä niin kuin nyt ymmärrän. But then I heard people scream. Mä kuulin, kun ihmiset huusivat, kirkuivat. And people were shouting. Ja huusivat ääneen. And it looked like chaos. Näytti kaaokselta. And I didn't understand what was going on. Enkä mä ymmärtänyt, kun en mä sanonut kieltä, mitä tapahtuu. There were about 6,000 people in there. Siellä on jotain 6,000 ihmistä paikalla. Some were running out. Jotkut juoksi ulos. Some were coming back. Jotkut tuli takaisin. Some were screaming. Jotkut huusi. Some were crying. Jotkut itki. I didn't understand what was going on. Mä en tiennyt, mitä nyt tapahtuu. I grabbed my interpreter by the arm. Mä otin tulkkiani kädestä kiinni. I said, what's going on? Mä sanoin, mitä täällä tapahtuu? The moment I said, what's going on? Ja heti kun mä sanoin, että mitä täällä tapahtuu? He hit the floor and cried. Tuo tulkki putosi lattialle ja itki. Oh my goodness. Ja mä ajattelin, että mitä ihmettä? Give me another interpreter. Antakaa uusi tulkki. So I said, give me another interpreter. Ja mä sanoin, antakaa toinen tulkki. Another interpreter came running. Ja sieltä tuli toinen tulkki. I said, what's going on? Mä sanoin, mitä täällä tapahtuu. He also fell on the floor. No tää mieskin putos lattialle. Crying. Itkien. Oh my word, give me another interpreter. Antakaa uusi tulkki. I didn't understand what was going on. Mä en ymmärtänyt, mitä tapahtumassa. And a pastor came running. Ja pastori tuli juosten. And he stood far away from me. Ja hän pysytteli kauhean kaukana minusta. I think he was scared I was going to bite him. I don't know. Ehkäpä se pelkästään mä purasen sitä. And he said, Sister Suzette. Hän sanoi, sisar Suzette. God is healing the people. Jumala parantaa ihmisiä. Said, what did you say? Mä sanoin, mitä sanoit? He said, Sister Suzette. Sisar Suzette. The commotion. Se komitea. It's some people. Huh? Some people. Ei kyseessä ole vaan ihmisiä. They threw their crutches away. Vaan ei mitä tahansa ihmisiä, vaan ne heittää keppissä siis kainalosaavansa pois. Others were demons manifesting. Ja jossakin päin demonit manifestoituvat. Others were falling on their face giving their lives to Jesus. Jotkut pudottautu kasvoille ja antoivat elämänsä Jeesukselle. Others were jumping up and says, I can see, I can see. Jotkut hyppiä sanoi, minä näen, minä näen. I forgot to close my mouth. Ja minä unohdin sulkea suuni.
I was watching this. Mä katoin tätä. I couldn't believe what was going on. En uskonut mitä on tapahtumassa. I was to me most amazing thing I've ever seen. Se oli mitä hämmästyttävän asia koskaan on nähnytkään. And then I look in that massive hall. Sitten mä katsoin sitä massiivista hallia. From the one side it looks like fog. It looks like a cloud. Yhdessä osassa sitä salia näytti olevan niin kuin sumua, niin kuin siellä olisi joku pilvi. I didn't understand it. Enkä ymmärtänyt sitä. And as that cloud was moving, so the people were healed. Sitä mukaan kun se pilvi liikkui, ihmiset parantuivat. And suddenly. Yhtäkkiä. I thought. Minä ajattelin. My pain. Mun kipuni. My pain. Mun kipuni. It's gone. Se on pois. It's gone. Se on pois. Halleluja. Se on pois. Until today. Tähän päivään asti pois. Oh, I grabbed that microphone. Mä otin sen mikrofonin. I started shouting for Jesus. Mä aloin huutaa Jeesuksen nimessä. And I'm still shouting for Jesus. Ja vieläkin mä huudan Jeesukselle. Come on, say amen. Sano vaan amen. I grabbed that microphone and I started preaching. Mä otin sen mikrofonin käteen ja aloin saarnaamaan. I was running everywhere. Mä juoksin joka puolelle. Healed. Parannettu. Instantly healed. Välittömästi parannettu. Healed me. Koska Jeesus paransi minut. Come on, say amen. Sano vaan amen. Oh, I remember when I went back to Germany. Oi, mä muistan, kun mä palasin takas Saksaan. I went back to the doctor that did the operation first. Mä menin sen lääkärin luokse, joka ensimmäisen leikkauksen oli tehnyt. He says, we waited for you. Hän sanoi, me olemme odottaneet sinua. We are ready for the second operation. Me ollaan valmiit tähän toiseen leikkaukseen. I said, doctor, start your tests. Mä sanoin, lääkäri, aloita testauksesi. He drew so much blood, I thought he was Dracula. Hän imi musta niin paljon verta. Mä luulin, että tähän on Dracula tämä mies. He test more. Ja vielä testas enemmän ja enemmän ja enemmän. He says, I don't know what happened. Lääkäri sanoi, että en tiedä mitä on tapahtunut. But I can't find no fibrosis and no cancer. En löydä mitään fibrosisia enkä mitään syöpää. That was 1995. Se oli 1995. Until today. Tähän päivään asti. Healed by Jesus Christ. Olen parannettu Jeesuksen Kristuksen kautta. Come on, Jyväskylä. Jyväskylä, come on. Would you clap for Jesus Christ? Annetaan taputukset Jeesukselle. Now, how did that all happen? Miten tuo kaikki tapahtui? I like to read a scripture to you tonight. Mä haluan lukea Raamatun kohdan sinulle. And we're gonna read from the book of Luke. Me luetaan Luukkaan evankeliumista. And we're gonna read the story of Luke chapter 5. Me luemme tarinan Luukkaan evankeliumista luku 5. And I'm gonna ask you have to please read it to us because of time. Ja tulkki lukee teille. Luke chapter 5 and from 17 until 24, please, my brother. 17 jakeet, aina sinne jakeeseen 24, Luukas 5. Ja eräänä päivänä, kun hän opetti, istui siinä fariseuksia ja lainopettajia, joita oli tullut kaikista Galilean ja Juudean kylistä ja Jerusalemista, ja Herran voima vaikutti niin, että hän paransi sairaat. Ja katso, muutamat miehet kantoivat vuoteella miestä, joka oli halvattu, ja he koettivat viedä hänet sisään ja asettaa Jeesuksen eteen. Ja kun he väen tungokselta eivät saaneet viedyksi häntä sisään muuta tietä, nousivat he katolle ja laskivat hänet vuoteineen tiilikaton läpi heidän keskellensä Jeesuksen eteen. Ja nähdessään heidän uskonsa hän sanoi, ihminen, sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annetut. Niin kirjanoppineet ja fariseukset rupesivat ajattelemaan sanomaan, kuka tämä on, joka puhuu Jumalan pilkkaa? Kuka voi antaa syntejä anteeksi, paitsi Jumala yksin? Mutta kun Jeesus tiesi heidän ajatuksensa, vastasi hän ja sanoi heille, mitä te ajattelette sydämessänne? Kumpi on helpompaa, sanoakko, sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annetut, vai sanoa nouse ja käy? Mutta tietääksenne, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi, hän sanoi halvatulle, minä sanon sinulle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. All right. Maybe the battery gave up. All right. Now here it says in verse 17. Tässä sanotaan jakeessa 17. Now it happened on a certain day. Että eräänä päivänä tapahtui. As he was teaching that there were Pharisees and teachers of the law sitting by who had come out of every town, Galilee, Judea and Jerusalem. Että siinä istui fariseuksia ja lainopettajia, joita oli tullut kaikista Galilean ja Juudan kylistä ja Jerusalemista. And no, thank you. I'm going to have baptism here if I have it. Yeah.
I could just imagine me baptizing every single water. All right. And then it says here. Ja sitten tässä sanotaan. And the power of God was present to heal. Herran voima vaikutti, tai niin kuin englantilainen sanoi, oli läsnä parantamassa. It says the same in the Finnish. I translated both ways. Say with me. Sanokaa mun kanssa ääneen. And the power of God was present to heal, says the English Bible. Sanokaa tulkin perässä. Ja Jumalan voima oli läsnä parantamassa. Ja Jumalan voima oli läsnä parantamassa. Okay, that was the middle group. Let's try everybody now. Nyt otetaan vaan keskeltä puhuvat. Kaikki yhteen ääneen. One, two, three. Ja Jumalan voima oli läsnä parantamassa. 75% sanoi. Come on, you over there. One, two, three. And the power of God was present to heal. Ja Jumalan voima oli läsnä parantamassa. Ja Jumalan voima oli läsnä parantamassa. Oh, Jyväskylä, you are so good. Jyväskylä, te olette kyllä nyt aika hyvä. Now here I want to bring this to you. Nyt haluan tuoda tämän teille. And the power of God was present to heal, says the Bible. Raamattu sanoo, Jumalan voima oli läsnä tai vaikutti parantaen. But I'd like to take you with me quickly into what happened there. Ja mä nopeasti vien teidät siihen, mitä siellä tapahtui. Imagine Jesus preaching. Ja nähkää Jeesus saarnaamassa. The best preacher of all preachers. Kaikkien saarnaajien saarnaaja. And now he's in the house preaching and the place must have been absolutely packed. Nyt hän on siinä talossa saarnaamassa, sen on täytynyt olla täyteensä pakattu ihmisistä. They came from every area and every town. Ne tuli jokaiselta alueelta, jokaisesta kaupungista. I imagine how the one Pharisee looked at the other Pharisee. Mä näen, miten toinen fariseus katsoi toista fariseusta. Hey Abraham. Hei Abraham. What are you doing here? Mitä sä täällä teet? I thought you don't like this young preacher. Mä luulen, että sä tykkäät tästä nuoresta saarnamiehestä. Ah, Moses, I saw you come from Judea. I also wonder what you are doing. Joo, Moses, mä näin sunkin tulevan sieltä Judeasta. Mitä sä täällä teet? Oh, the Bible says they came from everywhere. Raamattu sanoo, he tulivat joka puolelta. Oh, believe me, they came to see what Jesus was all about. Uskokaa, he tuli katsomaan, mitä tässä Jeesuksessa oli kyse. So you had all kinds of people in that crowd. Kaikenlaisia ihmisiä oli siellä ja kansan keskellä. You had the sick. Sairaat. You had the needy. Tarvitsevat. You had the jealous. Kateelliset. You had the religious. Uskonnolliset. You had the critical. Siellä oli nämä kriitikot. And the Bible says. Ja Raamattu sanoo. And the power. Ja voima. Jumalan voima. Oli läsnä. Parantamassa. Halleluja. Halleluja. And we see that what that means because it was written in the Greek. Se on sanottu kreikan kielellä. Mitä siinä tapahtui? The New Testament was written first in the Greek. Uusi testamentti hän kirjoitettiin kreikan kielellä. And that word healing there and the power. Nuo sanat parantuminen ja voima. Of God. Jumalan voima. Was present. Jumalan voima oli läsnä. Heal. Parantaakseen. That word heal. Tuo sana parantaa. Is the Greek word sozo. Se on tuo kreikan kielen sana sozo. No, I'm not gonna give you a language lesson. No en mä mistään kieliasioista teille puhu. But I want you to understand what it means when the power of God is present to heal. Mutta mä haluan teidän ymmärtävän, mitä se tarkoittaa, kun Jumalan voima on läsnä parantamassa. I just look it up this afternoon again. Tää jälleen tänä iltapäivänä katselin sitä sanaa. The Greek word for that word sozo, heal, actually means salvation, meaning to come to God. Se tuo sana sozo tarkoittaa parantaminen, pelastuminen, itse asiassa tulla Jumalan luo. But the power of God. Jumalan voima. Was much more there than just to forgive people of their sins. Paljon enemmän kuin vain siis läsnä antaa vain kuin antaakseen läsnä. Oli paljon enemmän läsnä kuin antaakseen vain synnit anteeksi. The strong concordance says. Songs, se sanakirja sanoo. Sozo means to carry out a healing in your soul, in your body, in your life. Sozo tarkoittaa, että parannut sielussa ja elämässäsi. Sozo means physical healing. Sozo tarkoittaa fyysistä parantumista. Being delivered from all kinds of sicknesses. Se tarkoittaa vapautumista kaikenlaisista sairauksista. Meaning in a spiritual sense. Tarkoittaa hengellistä ulottuvuutta. To be set free. Että vapautuu.
I am here tonight to tell you. Tässä mä olen sanomassa teille tänä iltana. No matter where you hurt. Ei väliä missä olet kuullut. It doesn't matter if you hurt in your mind. Ei se ole väliä, oletko sä kuullut sen mielenmaailmassasi. Or in your heart. Tai sydämessäsi. Or in your body. Tai ruumissasi. Or in your family. Tai perhekunnassasi. Or in your marriage. Tai avioliitossasi. Wherever you hurt. Missä tahansa kuulitkaan. The power of God is present to heal. Jumalan voima on läsnä parantamassa. Spirit, henki, soul, sielu and body. Ja ruumis. Everybody say with me. Kaikki sanotaan yhteen ääneen. And the power. Ja voima. Come on together. And the power. Ja voima. You who are watching me by TV, join please. And te, jotka katsotte siellä TV:n kautta, ottakaa mukaan, tulkaa mukaan tähän. Ja voima. Of God. Jumalan voima. Is present. On läsnä. To heal. Parantamassa. Spirit. Hengen. Soul. Sielun. Body. Ruumiin. Complete. Kokonaisuuden. Everything about you. Kaikkea sitä, mitä sinä olet ja mistä koostut. That's actually what the Bible says. Itse asiassa näin Raamattu tämän sanoo. Oh, and now Jesus tells us. Mutta nyt Jeesus sanoo meille. Now Jesus is preaching. Jeesus saarnaa. I love the word of God. Mä rakastan Jumalan sanaa. The place must have been absolutely overflowing. Kyllä tuon paikan on täytynyt ihan pursuta ihmisiä. And I can imagine. Ja voin mielikuvituksessani nähdä. How those four men came with their friend. Miten nuo neljä miestä ystävänsä kanssa tulivat. Excuse me. Anteeksi. Excuse me. Anteeksi. We're trying to take our friend to Jesus. Me vielä halutaan viedä meidän ystävämme Jeesuksen luo. Excuse me. Anteeksi. We're trying to get to Jesus. Me halutaan päästä Jeesuksen luo. No, sorry, we were here first. Ei, sorry, vaan me oltiin täällä ennen teitä. We also tried to get to Jesus. Mekin yritettiin päästä Jeesuksen luo. Please excuse me. Antakaa anteeksi. Maybe if they were Finnish. Ehkä jos ne olisi ollut suomalaisia. Maybe they were very kind. Ehkä ne olisi ollut hyvin ystävällismielisiä. Maybe they would have said welcome. Ehkä ne olisi sanonut, että tervetuloa vaan. But if they are German. Mutta jos ne on saksalaisia. I don't think so. Mä en ajattele. Sorry, we were here first. Sorry, me oltiin täällä ensin. Please, we need to get our friend to Jesus. Meidän täytyy saada tämä ystävämme Jeesuksen eteen. But here I see the wonderful thing of God. Mutta tässä mä näen tuon ihanan asian Jumalasta. You know people, sometimes point number one for your miracle is determination. Joskus tuo kohta yksi parantumisessasi on päättäväisyys. How I like it that they were not going to be stopped by the people. Voi mitä mä tykkään tästä, että ihmiset eivät päässeet heitä estämään. And suddenly they must have heard something like this. Ja yhtäkkiä on varmaan kuullut jotain tämän kaltaista. Excuse me. Anteeksi. You cannot break open a roof quietly. Eihän sitä kattoa voi hiljaisella äänellä avata. Come on, say amen. Sano nyt vaan aamen. They were breaking open the roof. Hehän avasivat sitä kattoa. I always wondered what the owner did. Mä aina ihmettelin, että mitähän se omistaja ajatteli. I don't think he went out there and says, hey you guys, be gentle to my house. En mä usko, että he sanoivat se omistaja, että hei kaveri, tervetuloa mun taloon. They were breaking open the place. Nehän murtautuu sinne talon sisälle, avaten sen. Jesus was preaching. Kun Jeesus saarnasi. I can imagine how a little bit of dust must have fallen on his face. Mä mielikuvituksessa näin, miten pikkasen tomua tippui Jeesuksen kasvoille. I can imagine how Jesus had to stop preaching. Jeesuksen täytyy ehkä lopettaa saarnamisensa. Because of the noise. Sen melun takia. Because of the dust. Sen pölyn takia. Suddenly they let him down. Ja pikkuhiljaa he laski sen miehen alas. Siinä oli reikä. Ja sieltä katsoo kaksi paria silmiä ja vielä pari silmiä ja vielä pari silmiä ja vielä pari silmiä katsoo. Ja he yhdistyivät uskon alkajaan. Ja he laskivat ystävänsä alas. Oh, people, I want to spend even just a few minutes on this point. Pikkasen aika haluan viettää tässä kohtaa Raamatussa. Let me just ask you, when Jesus looked at that man. Kun Jeesus katsoi sitä miestä. What did he say to him? Mitä Jeesus sanoi hänelle? Son. Poikani. Your sins are forgiven. Syntisi ovat anteeksi annetut. What a strange thing to say.
Mikä outo asia sanoa? Jesus, how can you say this to him? Miten Jeesus sinä voit sanoa nämä sanat hänelle? You can clearly see he's lame. Näet kirkkaasti, että hän on rampa. But you say to him, mutta sinä sanot hänelle, poikani, your sins are forgiven you. Sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annetut. How could Jesus say that to him before he went to the cross? Miten Jeesus saattoi tämän sanoa ennen kuin meni ristille? Kuuntele tarkasti. Oh, I want to take you for one minute to that place where Jesus talked to that man. Mä minuutiksi haluaisin viedä sut siihen paikkaan, kun Jeesus puhuu tälle miehelle. I ask myself a thousand times, Jesus, how could you say your sins are forgiven when you have not paid on the cross yet? Mä oon kysynyt tuhat kertaa, että Jeesus, miten sinä voit antaa anteeksi, kun et ollut vielä maksanut sitä synnin hintaa ristillä? Could it be? Voisiko olla? Is it possible? Onko mahdollista? That moment, että tuona hetkenä Jesus could see in the near future. Jeesus pystyy näkemään lähitulevaisuuteen. Where Jesus was going to pay for that man. Jolloinka Jeesus olisi maksava tuon miehen puolesta. Son, poika, your sins are forgiven. Sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Could it be? Voisiko olla? That moment, että tuona hetkenä Jesus could see himself on Golgotha. Jeesus pystyy näkemään itsensä Golgatalla. Could it be? Voisiko olla? That moment, tuona hetkenä Jesus could hear the hammer on the nail. Jeesus pystyy kuulemaan, kun vasara iskee nauloihin. Could it be? Vai voisiko olla? At that moment he heard the people shout. Että hän kuuli ihmisten huutavan. Could it be that that moment? Voisiko olla? He could hear the whip on his own back crack. Hän pystyi kuulemaan, kuinka hänen selkänsä repiytyy auki. Were they gonna rip away his flesh? Kun he repivät auki hänen lihansa selässä. Oh, beloved, hear me tonight. Rakkaat, kuunnelkaa, kun sanon. In Jesus' name, with all respect. Jeesuksen nimessä kaikella kunnioituksella. Jesus did not look like these nice little pictures we have everywhere. Ei Jeesus näyttänyt sellaiselta kuin näissä kivoissa pikkukuvissa me näemme hänet ristillä. Jesus did not look like these nice little statues we have in some churches. Ei Jeesus näyttänyt sellaiselta kuin tämä pikkusia hienoja patsaita joissakin kirkoissa. That is Hollywood's idea. Se on Hollywoodin idea. That is not the Bible idea. Se ei ole Raamatun idea. Jesus did not hang on that cross with a crown on his head and a little cloth around his waist and a few drops of blood. Ei Jeesus ollut siinä ristillä kruunu päässään ja pikku lannevaate ja muutama veripisara. Let me tell you what the Bible says. Sanopa sinulle, mitä Raamattu sanoo. He did not have the form of a man. Hänellä anymore. Ei ollut enää ihmisen muotoa. Jesus's bones were exposed according to Psalm 22. Psalmi 22 sanoo, että Jeesuksen luut tulivat esiin. Jesus was not even recognizable anymore. Jeesus ei ollut enää edes tunnistettavissa. Son, poika, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Could it be that that moment? Voisiko olla, että sinä hetkenä Jesus heard the whip crack on his back for our sicknesses. Jeesus, voiko olla, että Jeesus sinä hetkenä kuuli, miten hänen selkänsä revitään auki meidän sairauksiemme tähden ja se murtuu. Son, poikani, sinun syntysi ovat anteeksi annetut sinulle. Or could it be? Voisiko olla? At that moment, että tuona hetkenä Jesus could look far back in the past. Jeesus pystyy katsomaan kauas menneisyyteen. Where David wrote about him. Kun David kirjoitti hänestä. Where Isaiah wrote about kun him. Jesaja kirjoitti hänestä. Where Isaiah explained that he would pay for our sin and kun our iniquities. Jesaja selittää meille ja kirjoittaa, kuinka hän maksaa meidän synneistämme ja meidän rikkomuksistamme. For yours. Sinun. For mine. Minun. Son. Poika. Your sins are forgiven. Syntisi annetaan sinulle anteeksi. Or
could it be that moment? Voisiko olla sinä hetkenä? Jesus could look far back where David wrote about him in Psalm 22. Hän pystyy katsomaan taaksepäin kauas, kun David kirjoittaa psalmia 22. This afternoon. Tänä iltapäivänä, illalla. I read it again. Minä luin tänään iltapäivällä sen uudestaan. Psalm 22 verse 14 and 15 says, I was poured out like water. Siellä sanotaan psalmissa 22, 14 ja 15, että mut vuodatettiin niin kuin vesi. And all my bones are out of joint. Ja kaikki minun luuni olivat pois paikoiltaan. And my heart is like wax. Ja minun sydämeni on niin kuin vahaa. It melted within me. Se niin kuin kohoaa, se sulaa minussa. I read it again this afternoon. Tänä iltapäivänä jälleen luin sen. Where David was describing what was happening with Jesus for you. Kun David kuvailee sitä, mitä tapahtuu Jeesuksessa sinun ja minun takia. You see, my friend, the Bible says all of us, you, me, you watching me. Raamattu nimittäin sanoo, että me kaikki, sinä, minä ja sinä, joka katsot minua. No matter if you are in church. Ei väliä, oletko sinä seurakuntalainen. No matter if you are a pastor. Ei väliä, jos olet pastori. No matter if you are an elder. Jos olet vanhin. No matter if you are serving in the church. Jos palveletkin seurakunnassa. The Bible says, Raamattu sanoo. All of us fall short of the glory of God. Kaikki me olemme Jumalan kirkkautta vailla. Only the blood of Jesus. Vain Jeesuksen veri. Only the cross can change our life. Vain risti voi muuttaa elämämme. Only the cross can take what is broken and make it whole. Vain risti voi ottaa se, mikä on murrettu, ja tehdä sitä jälleen kokonaisen ja eijän. Son, poikani, your sins are forgiven. Syntisi ovat sinulle anteeksi annetut. Only. Vain Jeesuksen veri can take that, voi ottaa tämän, which is broken, mikä on murtunut, which is self-righteous, mikä on oma vanhurskas. All my people, I stand before you tonight as a testimony of just that. Mä seison tässä sinun edessäsi todisteena juuri tästä. Who is healed, spirit, soul and body? Jonka sielu, henki ja ruumis on parannettu. I told you how God healed me physically. Kerron jo, kuinka Jumala paransi minut fyysisesti. But nobody talk about the brokenness of my heart. Mutta kukaan ei puhu minun sydämeni murtuneisuudesta. Because I grew up in a Christian home. Sillä mä kasvoin kristityssä kodissa. Oh, I knew what it was to sit in church. Kyllä mä tiesin, mitä se tarkoittaa, kun istuu seurakunnassa. I knew what it was to have a father that was an elder. Kyllä mä tiedän, mitä on omistaa isä, joka oli samalla vanhin. Oh, I knew religion. Kyllä mä uskonnon tunsin. But I did not know relationship. Mutta en tiennyt yhtään mitään suhteesta Jeesukseen. What an amazing difference there is. Mikä valtava ero tässä on. Between religion. Uskonnon. Between the law. Ja lain. And the relationship with Jesus. Ja sen välillä, kun on suhde Jeesukseen. Somebody recently said to me. Äskettäin joku sanoi minulle. We are all God's children. Olemme kaikki Jumalan lapsia. I says, no, we are not. Mä sanon, ei, oh, emme yes, ole. God made us. Kyllä, Jumala teki we meidät. We are all God's children. Kyllä, me olemme Jumalan lapsia. I said, absolutely not. Mä sanon, ehdottomasti I ei. We are all God's creation. Kyllä, me olemme kaikki Jumalan luomia, luomakuntaa. But you're only a child of God. Mutta olet ainoastaan silloin Jumalan lapsi. When you open your heart for Jesus Christ. Kun avaat sydämesi Jeesukselle Kristukselle. When you receive the gift that he has paid on that cross. Kun vastaanotat sen lahjan, jonka hinnan hän maksoi ristillä. You cannot pay for it. Et voi itse maksaa siitä. You cannot plan it. Et voi suunnitella you sitä. You cannot do something for it. Et voi tehdä mitään sen eteen. It's done. Se on tehty. You just have to accept. Sun täytyy vain hyväksyä se. Jumala. I am weak. Olen heikko. I am lost. Olen kadotettu. Come into my life, Lord Jesus. Tule minun elämäni, Herra Jeesus. Then you are a child of God. Silloin sinä olet Jumalan lapsi. I'd like to take us one more minute just quickly back to Psalm 22. Vielä haluan palata tuonne psalmiin 22. First, it talk about I was poured out like water. I studied it this afternoon. Tänä iltapäivänä mä tätä tarkastelin ja mietiskelin, kun siellä sanotaan niin kuin vesi minä olen maahan vuodatettu. Listen to me. Kuuntele. How many of you are listening to me? Kuinka monet kuuntelette minua? Listen to me. Kuuntele.
You know what that means? Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? It's like you take water. The commentary says you take water and you throw it on the earth. Se tarkoittaa, kommentaattorit sanoo, että se tarkoittaa, otat vettä ja heität sen maahan. And it goes and the earth swallow the water. Ja se menee maahan ja maa nielee sen it veden. It is unretainable. Se on siis ei säilytettävissä. I present to you tonight. Mä esitän sulle tänään. When Jesus Christ was hanging on that cross. Että kun Jeesus Kristus riippui ristillä. He didn't look like a man anymore. Hän ei enää näyttänyt, hänen muotonsa ei ole enää ihmisen kaltainen. Excuse me for such language. Anteeksi tämä kielenkäyttöni. But Jesus looked like mincemeat. Jeesus näytti niin kuin tuo jauhelihalta. Totally ripped open. Kaikki oli revittynä auki. There was no little cloth. Eikä hänen yllään ollut pikkulannevaatetta. He hung on that cross in absolute shame. Hän riippui siellä ristillä absoluuttisessa häpeässä. Not even the form of a man anymore. Ei enää ollut edes ihmisen kaltainen muoto. For you. Sinun tähtesi. For me. Minun tähteni. More than that. Enemmänkin kuin tämä. And this is what the Bible says. Näin Raamattu sanoo. I was poured out like water. Minut vuodatettiin niin kuin vesi maahan. What does that mean? Mitä se tarkoittaa? My heart became like wax. Minun sydämestäni tuli kuin vaha. Do you know what the commentary says that means? Tiedätkö mitä kommentaattorit sanovat tämän tarkoittavan? That the pressure of God's wrath on that cross. Että tuo paine, vihan paine siellä ristillä. For you, my brother. Sinun tähtesi, veljeni. For you, my sister. Tähtesi, sisareni. Ja nuori ihminen, sinun tähtesi. For whoever. Kuka tahansa. I don't care who you are. Ei väliä, kuka olet. I don't care if you come from the street. Ei väliä, vaikka olisit suoraan kadulta tulossa. I don't care if you come from the bank. Ei vaikka tulet suoraan pankista. I don't care if you're a teacher. Ei väliä, oletko opettaja. I don't care if you're a student. Taikka opiskelija. I don't care if you are a drug addict. Taikka huumeitten orja. Because when Jesus paid on the cross, he did not give degrees of what he paid. Kun Jeesus maksoi ristillä, ei siinä ollut niin kuin eri määriä, joita hän maksoi. Hän maksoi kaiken. I was poured out like water. Minut vuodatettiin kuin vesi maahan. Do you know what that meant? Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Do you know what they say from the commentaries that meant? Tiedätkö mitä kommentaattorit sanovat? The heart of Jesus. Jeesuksen sydän oli niin murrettu. That it melt from within. Että se suli sisäisesti, like water. Niin että se tuli ulos vetenä, that his intestines että hänen suolistonsa ja that kaikki sisäelimet, että kun sotilas iski keihällä hänen kylkeensä, and blood came out. Raamattu sanoo, vesi ja veri tuli ulos, the broken, melted, integrated organs of Jesus flowed out with water and blood. Kaikki tuo murretut ja sulaneet sisäelimet vuotivat hänestä ulos kuin vesi. And he hung on that cross like a shell. Ja hän oli siellä niin kuin tyhjä kuori ristillä. Stripped from outside. Ulkopuolelta kaikki riistetty. And stripped from inside. Ja sisäpuolelta kaikki riistetty ja pois otettu. Son, poika. Your son. Sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annetut. And the power ja voima of God, Jumalan voima, was present to heal. Oli läsnä parantamassa. Now I quickly want to go into that word healing. Vielä tuohon sanaan parantuminen, parantaa. Why? Miksi? Why, my beloved friends tonight? Rakkaat ystävät tänä iltana, miksi? Why would God heal you? Miksi Jumala parantaisi sinut? Not because any of us deserve it. Ei sen takia, että kukaan meistä sitä ansaitsisi. No, we don't deserve healing. Emme me ansaitse parantua. It's already paid for. Siitä on jo maksettu. You see, Jesus didn't do half a job. Ei Jeesus tehnyt puolikasta työtä. That's what so means. Sitä se sozo tarkoittaa. You are healed. Olet parannettu. You are restored. Ennalleen asetettu. You from your sins. Olet saanut anteeksi syntisi. You are restored. Olet restauroitu. Spirit. Hengessä. Soul. Sielussa. Body. Ruumiissa. Complete. Kokonaan ehjä. It's paid for. Siitä on maksettu. Complete. Täydellistetty. For your pain.
täysin sinun kipusi, surusi, pettymyksesi, särkynyt sydämesi, masennuksesi, sinun oikein syvän masennuksesi tähden, pelkojesi tähden, tablets that you take every night. Niitten tablettien puolesta, jota saatat joka ilta. For your disappointment. Pettymystäsi for tähden. For your hate. Vihasi for tähden. For your unforgiveness. Anteeksi antamattomuutesi tähden. For your cancer. Syöpäsi for tähden. For your thyroid. Sinun kilpirauhas ongelmasi. Verenpaineesi tähden. For your back problem. Selkäsairauksesi son. Tähden. Poika. Your sins are forgiven. Olet saanut syntisi anteeksi. A complete job. Täydellinen työ. The nails through his hands. Naulat hänen käsiensä läpi. Was not more painful than the whip on his back. Ei se sen kivuliaampaa ollut kuin se kipu selässä. It's complete. Se on täydellistetty ja tehty valmiiksi. The crown on his thorns, the thorns on his head. Tuo piikkikruunu hänen päässään. Was not more painful. Ei se ollut sen kivuliaampaa. The whip that opened his flesh. Kuin se ruoskan isku, joka avasi hänen selkälihansa. That's why Isaiah said. Siksi Jesaja sanoo. By his stripes. Hänen haavojensa. By his whip. Kaiken tuon ruoskinnan kautta, verensä kautta. By the strips everything. Kaikki mikä revitti hänen selästään. Näillä haavoilla olemme Jesus parannetut. Jeesus riisuttiin ulkopuolelta completely. Täydellisesti from the inside. Ja sisältä from his intestines. Suolistosta, from his heart. Sydämestä, everything. Kaikki vuodatettiin ulos. Son. Poika. Tytär. Mother. Äiti. Father. Isä. Your sins are forgiven. Syntisi ovat anteeksi annetut. Only you would open your heart. Kun vain avaisit sydämesi Jeesus. Oh, but I know Jesus is it. Mutta kun sanoit, että mä tunnen Jeesuksen. I'm not asking you if you know him. En mä kysynyt, tunnetko hänet. Of course you know him. Totta kai tunnet. Since your childhood. Ihan lapsuudesta asti. From Christmas time. Jouluisin. I'm not asking if you know him. En mä kysy, että tunnetko hänet. I'm not asking if you know about him. En siis kysy, tiedätkö hänestä. I'm asking you. Vaan kysyn. Do you have a relationship with him? Onko sinulla suhde Jeesuksen kanssa? There has nothing to do with your denomination. Ei sillä ole mitään tekemistä kirkkokuntasi kanssa. Or your service in the church. Tai siitä, että palvelet seurakunnassa. Or how you grew up in a Christian home. Tai miten kasvoit kristityssä kodissa. How well I knew religion. Kyllä mä tunsin tosi hyvin uskonnon, mutta en tuntenut yhtään tätä yhteyttä. Nobody saw my broken heart. Kukaan ei nähnyt särkynyttä sydäntäni. Nobody saw the hate in my heart against my own father. Kukaan ei tiennyt sitä vihaa, jota tunsin omaa isäni kohtaan. Because Sunday we sat in church. Sillä sunnuntaisin istumme kirkossa. And Monday he was beating my mother. Ja maanantaisin hän löi äitiäni. Thank God I have the privilege. Kiitos Jumalalle, että mulla oli etuoikeus. To lead my own daddy to Jesus Christ. Johtaa oma isäni Jeesuksen luo. From religion. Uskonnosta. To relationship. Henkilökohtaiseen suhteeseen. I want to talk to you. Haluan puhua sinulle. And the power of God is able to heal. Jumalan voima läsnä kykenee parantamaan. So let's quickly, just quickly go through a few points. Muutama pointti nopeasti vielä läpi. Why would God heal you tonight? Siis miksi Jumala parantaisi sinut? Number one. Numero yksi. He will heal you because it's his character. Hän parantaa sinut, koska kyseessä on hänen luonteensa. Hebrews chapter 13 verse 8 says he's the same yesterday, today and forever. Hebrealais 13:8 sanoo, Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja ikuisesti. In 2 Kings chapter 5. Toinen kuningasten kirja 5. We see that he healed the leper. Hän siellä parantaa tuon spitaalisen. Naaman the leper. Naamanin spitaalisen. We have never understood God. Emme ole koskaan oikein ymmärtäneet Jumalaa. The same miracles he did in the Old Testament, he did it in the New Testament. Samat ihmeet, jotka hän teki vanhassa testamentissa, hän teki samat ihmeet uudessa like testamentissa. Say, please get to know who I am, please. Eli Jumala sanoo, että oppikaa tuntemaan, kuka minä olen. Pyydän sitä. Your opinion of me is wrong. Your opinion of me is wrong. Sun mielipiteesi minusta on väärä. Please know me.
tunne minua. Sinä Jumalan, joka rakastaa sinua. Love you because you are good. En mä rakasta sen tähden sinua, että olisit hyvä. I don't love you because you are perfect. En sen takia, että olet täydellinen. I don't love you because you get everything right. En mä rakasta sen takia, että aina toimit kaikessa oikein. You. Rakastan because sinua. I love you. Koska rakastan sinua, koska rakastan sinua, koska rakastan sinua, koska rakastan sinua, koska rakastan sinua. Poika, your sins are forgiven you. Syntisi ovat sinulle anteeksi annetut. Tytär, father, isä, äiti, syntisi ovat anteeksi annetut sinulle. If you open your heart for Jesus Christ. Jos avaat sydämesi Jeesukselle Kristukselle ja annat hänen olla herrasi ja pelastajasi. Not just your religion. Ei ainoastaan kyse uskonnosta. But your friend, vaan hänestä and tulee father, ystäväsi, and savior, pelastajasi. The second Kings chapter 5, Naaman was healed as the leper. Toinen kuningasten kirja 5, Naaman pitalinen parannettiin. In John chapter 9:7 we see that Jesus told the blind to go and wash in Siloam. Ja Johanneksen evankeliumi 9. luvussa meille Jeesus sanoo sokealle, mene ja peseydy. In the Old Testament in second Kings chapter 4. Ja sitten toisessa tästä vanhassa testamentissa Elijah multiplied the loaves of bread. Elia moninkertaisti leipiä. And then Jesus come. Ja sitten Jeesus tulee. You did not understand. You did not understand. Et ymmärtänyt. You did not understand. Et ymmärtänyt. Then please understand now. No nyt ymmärrä. And in Matthew chapter 14 he did the same thing. Ja Matteus 14 Jeesus teki saman asian. He multiplied the five loaves. Hän lisäsi ne 5 leipää ja 2 kalaa, teki 5 leipää ja 2 kalaa ihmeen. Help us Lord to understand Malachi chapter 4 verse 2. Ja auta meitä ymmärtämään Malakian kirjaa. The son of righteousness shall rise with healing. Jossa sanotaan, että vanhurskauden aurinko nousee parantuminen siivillään. Healing in his wings. Parantuminen siivissään. That word in Hebrew is marpe. Se on hebrean kielellä marppe. I will be your medicine. Minä olen oleva sinun lääkkeesi. I will be your health. Minä olen oleva sinun terveytesi. I will be your restorer. Minä olen sinun restauroijasi. I will be your carer. Minä olen sinun huolenpitäjäsi. I will be your deliverer. Mä olen sinun vapauttajasi. And if you are tired, I will refresh you. Ja jos sä oot väsynyt, niin mä tuoreutan ja virkistän the sinut. Son of righteousness. Vanhurskauden aurinko. Rise. Kohoa ja as your medicine. Lääkkeenäsi. As your carer. Huolenpitäjänäsi. As your helper. Auttajanasi. As your restorer. Ennalleen asettajanasi. As your deliverer. Vapauttajanasi. Are you tired? Ootko väsynyt? I will be your marpe. I will be your restorer. Silloin minä olen sinun marppesi, minä olen sinun restauroijasi, ennalleen asettajasi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Even now. Even now. Jopa nyt. While I'm talking to you. Kun puhun. God is already healing people. Jumala jo nyt parantaa parasta aikaa ihmisiä. Oh, how do you know that today? Mistä sä sen sun ette tiedä? Koska Raamattu sanoo. Psalm 107 verse 20. Psalmissa 107 jakeessa 20. He sent his word and healed them. Hän lähetti sanansa ja paransi heidät. How many times have I seen it? Voi montako kertaa olenkaan nähnyt tämän. While I'm preaching. Kun saarnaan. The Lord is so wonderful. Herra niin ihmeellinen. He start healing the people. Hän jo aloittaa parantamaan ihmisiä. People start running down from the stadiums and says, I'm healed. My tumor is stadioneilla healed. Ihmiset kun tulee sieltä korkealta alas ja sanoo, mä oon parantunut. My child is walking. Mä pystyn kävelemään. Lapseni kävelee. One of the most amazing miracles I've ever seen. Yksi hämmästyttävimmistä ihmeistä mitä koskaan olen nähnyt. Actually in Indonesia. Tapahtui Indonesiassa. I was preaching. Saarnasin. Gail was there. Gail oli paikalla. We had about 100,000 people there. Siellä oli läsnä noin 100,000 ihmistä. Suddenly, a little boy started running right in front of the stage. Yhtäkkiä pikku poika alkaa juosta siinä lavaa edessä. Big speakers. Semmoiset massiiviset kovaääniset. Massive 100,000 people. Siellä oli 100,000 ihmistä läsnä. And this little boy started running. Ja pikku poika alkaa juosta like siinä. This.
And then he ran and then he se tekee kaikkia tämmöisiä liikkeitä ja potki jaloillaan ja nauraa. He looked like a child that was running away from his mother. Ihan niin kuin pojalta, joka juoksee pakoon omaa äitiään. Now you mean, if you have 100,000 people, children are running around, it's jos okay. Jos on 100,000 ihmistä, niin kyllä siellä lapset juoksee ympäriinsä. That did not disturb me. Se ei häirinyt mua. But what did disturb me? Mutta mikä kyllä häiritsi. Is when the lady got up and screaming at the top of her voice. Kun nainen nousi ylös ja huusi ja kirku täyttä huutoa. Screaming, I mean, you know a screaming woman. Kun joku nainen huutaa, sä tiedät mikä on kirkuva nainen. Trying to catch the boy. Yritti saada pojan kiinni. And the boy was running away. Ja poika juoksi karkuun. And she screamed. Ja nainen huusi. Now that's one thing. Se on tuo yksi juttu. Behind her. Tuon naisen takana. Was a second screaming woman. Oli toinen huutava and nainen. They all tried to catch the boy. Ja kaikki yritti saada poikaa kiinni. So I gave one look at Gail. Mä otin yhden katseen Gailiin. She knows me. Ja Gailhän tuntee that minut. Look says, do something. Se katse tarkoittaa tee jotain. So now I had the child running away. No sitten se poika juoksee karkuun. Woman. Ja sitten nämä kirkuvat naiset, toinen woman. Kirkuva nainen. Gail running behind ja Gail juoksee heidän perässään. And an interpreter running behind Gail. Ja sitten tulkki juoksee Gailin perässä. Chaos. Kaos. Eventually they caught the boy. No vihdoin poika saatiin kiinni. And this is what we heard. Ja tämä me kuultiin. He was one of four children. Se oli yksi neljästä lapsesta. He got cerebral malaria. Hänellä oli cerebral malaria. Three of his brothers died already. Ja kolme hänen veljestään oli jo kuollut. He survived. Hän selvisi hengissä. But he was totally handicapped. Mutta hänestä tuli täydellisesti niin kuin vammautunut. And the mother wanted to come to the crusade. Ja äiti halusi tulla sinne ristiretkelle so crusadeille. Ja toi poikansa mukana. Preaching. Ja kun saarnaan, suddenly, yhtäkkiä Jesus decided to heal the boy. Jeesus päätti parantaa pojan. Come on, say amen. Sano vaan amen. Well, if Jesus want to interrupt my boring sermon like that, I don't mind. Jos Jeesus haluaa tuolla tavalla keskeyttää mun pitkästyttävän saarnan, niin ok. Come on, say amen. Sano vaan amen. And here was this little boy. No siinä se pikkupoika oli. And he was kicking his leg. Ja se potki tälleen jaloilla. And the mother was crying. Äiti itkee. And I had the idea. Ja mä sain ajatuksen. To put the microphone at his mouth. Mä laittaa tää mikki suuhun. Because this child was laughing and laughing. Kun tuo pikkupoika nauroi ja nauroi. It was like God laughed through this child. Se oli ihan niin kuin Jumala olisi naurannut sen lapsen so kanssa I ja kautta. The microphone at his mouth. Mä laitoin mikrofonin sen pikkupojan suun eteen. And over that mask. A sound system. Ja tuo massiivinen äänen toisto. The laughter of this child. Voi tuo lapsen nauru. And that moment. Sinä hetkenä. The cripple started walking. Sinä hetkenä raajarikot alkoi kävellä. End of the sermon. Se oli saarnan loppu. Come on, say amen. Sano vaan amen. Oh, the marpe of God. Jumalan marpe. Why would God heal you tonight? Siis miksi Jumala sinut parantaisi? First of all, ensinnäkin, because he's unchangeable, it's his character. Koska hän on sama, se on hänen luonteen piirteensä. Secondly, he will toisekseen heal you. Hän parantaa, because it's his word. Koska hänen sanansaan. The third thing kolme, that you, kolmas syy. Because he said you are free from the curse. Koska sinä olet vapaa kirouksesta. Galatians chapter 3:13 says that Christ has set you free from the curse. Galatalaiskirje luku 3 sanoo, sinä olet vapautettu kirouksesta, lain kirouksesta. It says he became the curse for you so that you can be free tonight, spirit, soul, body. Hänet tehtiin kiroukseksi, että sinä voisit tulla vapaaksi hengessäsi, sielussasi ja ruumiissasi. So why will he heal you tonight? Siis miksi hän tänään sut parantaa? Because Psalm 103 says he forgives all your iniquities. Koska psalmi 103 sanoo, että hän antaa anteeksi kaikki sinun rikkomuksesi. All your diseases. Ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Why will he heal you tonight? Miksi hän parantaa sut tänä iltana? Sometimes he heals instantly. Joskus hän parantaa ihan sekunnissa välittömästi. Sometimes he heals over a period of time. Joskus hän parantaa ajan ajan mukana. Why will God heal you? Miksi Jumala parantaa? Not because we are so smart. Ei sen takia, että me oltaisiin niin fiksuja. Not because we deserve it. Että ansaitsisimme sen. Not because we can pay for it. Ei, että voisimme maksaa siitä. I've been a while ago in a meeting. Joku aika sitten oli yhdessä kokouksessa.
And the people came to me and said, how much must we pay for our healing? Ja he kysyi ihmiset multa, että kuinka paljon meidän täytyy maksaa rahaa meidän parantumisestamme? I said, you don't have enough money for it. Mä sanoin, että ei teillä ole tarpeeksi rahaa siihen. Oh no, we will pay for our healing. Ei, kyllä me maksetaan sairaudestamme, parantumisestamme. The price of your sickness is so high you can't afford it. Se hinta sun sairaudestasi on niin korkea, että et sinä voi sitä maksaa. There's only one thing that can pay for your sickness. On ainoastaan yksi asia, joka voi maksaa the sinun sairautesi. Jeesuksen Kristuksen Come veri. Sano vaan amen. So they said to me, but we were recently in a meeting where they take up an offering for our healing. Mutta kun me oltiin vähän aikaa sitten yhdessä kokouksessa, jossa kerättiin rahaa meidän parantumiseksemme, siitä parantumisesta. I said to you, when it happens to you again, take your hand back and run home because the preacher is a thief. Jos se vielä sinulle tapahtuu, niin laske käsi alas, pakene, sillä se saarnamies on varas. You cannot pay for your healing. Et sinä voi maksaa parantumisestasi. Jeesus sen tekee. Jeesus sen tekee. Jeesus sen tekee. Jeesus sen tekee. Jeesus sanoi, se on täytetty. Täytetty. Why would he heal you? Miksi hän siis parantaa sinut? Oh, I want to quickly come to this one. Vielä haluan tästä puhua. I'm almost through. Kohta lopetan saarnan. Why will he heal you? Miksi hän parantaa Because sinut? His name is Jehovah Rapha. Koska hänen nimensä on Jehovah Rapha, parantaja. The healer. Parantaja. He did a complete job. Hän teki täydellisen on työn ristillään. Amen. Amen. Amen, people. Amen, if you want to give a love gift to somebody, give because you love Jesus. Jos sä haluat antaa rakkauden lahja jollekulle, niin anna se, koska rakastat Jeesusta. But you cannot pay for your soul. Mutta et voi maksaa rahaa sielustasi. It's not gonna make you a better or a worse person. Ei se tee susta parempaa tai pahempaa ihmistä. It cannot pay for your healing. Ei se voi maksaa hintaa parantumisestasi. Only the blood of Jesus can pay for it. Vain Jeesuksen Kristuksen veri voi maksaa hinnan terveydestäsi. Why will he heal you? Miksi hän siis parantaa? Because it's his name. Koska se on hänen nimensä. Jehovah Rapha, the healer, he is according to Exodus chapter 15. Jehovah Rapha on hänen nimensä Exodus 2. Mooseksen kirja luku 15 mukaan. And I must hurry because of the TV. Mä muuten pikkusen kiirehtiä. I want to show you something. Haluan näyttää jotakin. Why would God heal you? Miksi Jumala parantaisi sinut? Excuse me. Just want to show. Anteeksi, mutta haluan näyttää teille jotakin. I just want to show you something. Haluan näyttää teille What jotakin. What can I use? Maybe I can use the stand. I don't know if it's strong enough, but I can try. No, kokeillaanpa tätä nuottitelinettä. Why did Jesus come? Miksi Jeesus tuli? The Bible says. Raamattu sanoo. Give me my black jacket, please. The Bible says. Raamattu sanoo. In 1 John chapter 3 verse 8. Siellä ensimmäinen Johanneksen kirja 5:8. Oh, Jesus came. Jeesus tuli. To destroy the works of the evil one. Tuhotakseen perkeleen teot, eli pahan teot. Jesus came to destroy the works of the evil one. Hän ilmestyi tuhotakseen perkeleen teot, pahan teot. Why did Jesus come? Miksi Jeesus tuli? To destroy the works of the evil one. Tehdäkseen tyhjäksi, tuhotakseen pahan teot. I want to show you this tonight. Mä oikein haluan demonstroida tämän Let's teille. Let's call that cancer. Kutsutaanpa tuota syöväksi. Give me another jacket or a scarf or something. Vielä jos joku. Let's call this one depression. Onko kellä? Sanotaan tätä vaikka masennukseksi. Please remember that I give it back to you at the end. Yeah, don't say I stole your scarf. Okay. Let's call, what sickness shall I call this? Call this high blood pressure. Sanotaanpa tätä korkeaksi verenpaineeksi. Let's call this cancer. Sanotaan tätä syöväksi. Thank you. Kiitos. Let's call this jealousy and unforgiveness. Sanotaanpa tätä kateudeksi, anteeksi antamattomuudeksi. Jesus came to destroy the works of the evil one. Sitä varten Jumalan poika ilmestyi, että hän tekisi tyhjäksi pahan eli perkeleen teot. Oh, but what does the Bible says? Mitä Raamattu siis sanoo? Oh, in 2 Colossians, excuse me, in Colossians the Bible says. Raamattu sanoo kolossalaiskirjeessä. That every
every letter of accusation against us was wiped up on the cross. Että kaikki syytökset ja syytöskirjelmät pyyhittiin pois ristillä. Colossians chapter 2 and verse 14. 2:14 kolossalaiskirje. Oh, you're not good enough. Et ole tarpeeksi hyvä. You're not spiritual enough. Et ole tarpeeksi hengellinen. You are so full of sin. Sä oot niin täynnä syntiä. That's why you are so sick. Siksi sä oot niin sairas. Oh, you are not worthy. Et sä oo arvollinen. Because you don't fast enough. Sä et paastoa tarpeeksi. Because you don't pray enough. Et rukoile tarpeeksi. To teach you something. Sairaus tulee Jumalalta, kun Jumala haluaa sitä kautta opettaa sulle jotakin. But the Bible says, mutta Raamattu for sanoo, this purpose, for this purpose, tätä tarkoitusta for varten, this purpose, tätä tarkoitusta, for this purpose, tätä tarkoitusta, for this purpose, tätä tarkoitusta Christ varten. Was revealed Kristus ilmoitettiin ja to paljastettiin. Destroy. Hän tuli tuhotakseen. Hän tuli tuhotakseen, tuotakseen, tehdäkseen tyhjäksi, tuotakseen, on the cross, ristillä. For this purpose, tätä tarkoitusta varten hän tuli. Christ was revealed. Sitä varten hänet ilmoitettiin ja paljastettiin, destroy, että hän tuhoaisi the works of the evil one, pahan eli perkeleen teot by his blood, verensä kautta. Come on, clap for Jesus! Vielä annetaan aplodit Jeesukselle. Oh, but you can of course always try to take it back from the cross. Joo, no kyllä sä voit aina yrittää ottaa tämän ristiltä. But they hurt me. Mutta kun ne satutti minua, eikä ne puhele mun kanssa, eikä ne pyydä multa anteeksi. So mä oon vieläkin järkyttynyt. Oh, I am sick. Mä oon sairas. Because maybe, koska ehkäpä God want to teach me Jumala something. Haluaa opettaa jotakin. And I carry this depression. Ja mä kannan tätä masennusta. Oh, this depression is already free from the blood. Joo. You see, it's running away from me. Kato, ne pakenee mua, masennus pakenee. Because I am full of the blood of Jesus. Sillä mä oon täynnä Jeesuksen verta. You can always take it back if you like, my brother. Voit aina ottaa nämä kaikki takaisin, ystäväni. You can take it out under the blood. Sä voit ottaa sen pois sieltä veren alta. And carry it yourself again. Ja kantaa itse sitä. Do you know how many sick people I've prayed for? Tiedätkö, kuinka monen sairaan puolesta mä oon rukoillut? Do you really want to be healed? Minä olen sanonut, todellako haluat parantua? Do you really want to be healed? Todellako haluat parantua? One woman that I prayed for was depression. Yksi nainen, jonka puolesta rukoilin, hänellä oli masennus. Do you really want to be free? Mä sanoin, haluatko todella olla vapaa? Well, Susette. No, Susette. You know, actually, it's my safe place, because then my husband gives me attention. Wow! Oi, se on mun turvapaikkani, kun silloin masentuneena mun aviomieheni antaa mulle huomiota. That's when the lion in me wakes up. Silloin tää leijona herää minussa. How dare you? Miten sä kehtaat? Use your sickness. Käyttää sairauttasi. For attention. Saadaksesi huomiota. How dare you? Miten sä kehtaat? Because. Koska. The blood of Jesus. Jeesuksen veri. Is very expensive. On hyvin kallisarvoista. It cost him his life. Se maksoi hänelle hänen koko elämänsä. For this purpose. Tätä tarkoitusta varten. Christ was. Kristus ilmestyi ja ilmoitettiin. The works of the evil. Tuhotakseen pahan eli perkeleen teot. So why would God heal you? Miksi Jumala parantaisi? Because Colossians chapter 2 says. Koska Kolossalais 2 sanoo. Having wiped out the handwritten of requirement that was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way and having nailed it to the cross. Pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksen, joka oli meidän vastustajamme, sen otti meidän tieltämme pois ja naulitsi ristiin. So why would God heal you tonight? Miksi siis Jumala parantaisi sinut? I'm coming to a close. Nyt lopettelen. Why would God heal you tonight? Miksi Jumala tänä iltana parantaa sinut? He will heal you.
hän parantaa. Because it is his name. Koska se on hänen nimensä. Because it is his character. Koska hänen luonteensa. Because Christ came to destroy the works of the evil one. Koska Jumalan poika ilmestyi tuhotakseen perkeleen teot. Son! Poika! Your sins are forgiven. Syntisi ovat anteeksi annetut. Why would Jesus heal you tonight? Miksi Jeesus parantaisi sinut tänä iltana? He will do it. Hän tekee sen. Because it is his gift from him. Koska se on lahja häneltä. Because of his Holy Spirit. Pyhän henkensä tähden. He will heal you tonight. Hän parantaa sinut tänä iltana. Because of his character. Luonteensa tähden. Because of the power of God is present to heal. Koska Jumalan voima on läsnä parantamassa. I'm closing in the last few minutes I have that while we are on TV I close with a testimony. Mä haluan lopettaa tämän saarnani todistukseen vielä kun olemme TV7 kanavilla. I don't want to talk about myself because I want to lift myself up. Please not. I'm telling you because of the glory of God. Minä en kerro tätä itsestäni sen takia että ei mistään muusta syystä kuin siitä että haluan antaa Jumalalle kunnian. In 2010 2008 2008. They wanted to do a small operation on this right leg. He halusi tehdä, mulle haluttiin tehdä semmoinen pieni operaatio leikkaus tähän oikeaan jalkaan. Because my leg was going like an X. Sillä mun jalka alkoi mennä semmoiseen X:n muotoon. Because of a bone disease I was born with. Koska mä olen syntynyt sellaisen luusairauden kanssa. And the doctors wanted to just make the small operation. Ja naiset, lääkärit halusivat tehdä pienen operaation. The doctor said to me 6 weeks and you are up and running again. Lääkäri sanoi, että 6 viikkoa ja taas juoksentelet. I went in walking. Menin sisään kävellen. I came out with a very big wound and a very big cut on my leg. Ja mä tulin ulos sellaisen ison haavan kanssa. We don't know what happened there. Emme tiedä mitä tapahtui. We suspected in Germany that the professor came late and he said made the mistake and they started the operation. Mä luulen, että se lääkäri tuli myöhässä siihen leikkaukseen ja tekivät virheen. And I came out. Ja tulin ulos leikkauksesta. 78% the nerve damage. 78% hermo vaurioituneena. And it went from one operation. Ja tuli seuraava leikkaus. To the next operation. Seuraava leikkaus. Seuraava leikkaus. And I didn't heal and I was in a wheelchair. Ja mä jouduin pyörätuoliin. And I was in so much pain I could not live with it. Ja mä olin niin suurissa kivuissa, etten voinut kestää sitä. And the medicine they gave me. Ja lääke, jota ne antoi minulle. Virtually changed my personality. Se itse asiassa muutti mun persoonallisuuttani. I became violent. Musta tuli väkivaltainen. I became angry. Vihainen. I got very quickly angry. Ja hyvin nopeasti vihastuin. I had outbursts. Ja mulla oli semmoisia raivopurkauksia. I considered taking my own life. Ja mä ajattelin, että mä otan hengen iteltäni. I was in so much pain that I could not allow a sheet on this leg. Oli niin kipeä tämä jalka, ettei lakanaa voinut laittaa päälle. I had to stop my ministry. Piti lopettaa palveleminen. I couldn't travel. En pystynyt matkustamaan. I couldn't go anywhere. En pystynyt menemään mihinkään. Everything stopped. Kaikki pysähtyi. I'm the main leader of the ministry. Mähän on meidän Everything came to a standstill. Päähenkilöpalvelutyössä kaikki pysähtyi. They had to help me to shower. Mut piti auttaa suihkuun. They had to help me out of my bed into my wheelchair. Auttaa vuoteesta pyörätuoliin. They had to help me into the car. Auttaa autoon. I could not drive, of course not. Enkä tietenkään pystynyt autoa itse ajamaan. Oh people, I was suddenly dependent upon people. Yhtäkkiä olin riippuvainen toisista ihmisistä. And the pain was unbearable. Ja se oli kestämätön se kipu. And I said to the doctor, doctor. Mä sanoin lääkärille, lääkäri. I cannot continue like this. En mä voi jatkaa näin. He said to me, Miss Hutton. Hän sanoi, Miss Hutton. We have nothing else we can give. Meille ei ole mitään, mitä muuta antaa because sinulla. Because of the 78% of the nerve damage, we have nothing else that we can help you with. Koska 78% hermoa on mennyt pilalle, ei meillä ole mitään muuta antaa. It went to the second operation. Toinen leikkaus. By the third operation, the doctor talked about amputating my right leg. Kolmannen leikkauksen yhteydessä lääkäri sanoi, että pitää tämä amputoida tämä jalka. This was 2008. 2008 oli silloin. Eventually. Loppujen lopuksi. I sat in my apartment. I was depressed. I felt like taking my own life. Mä olin istuin yksin siellä asunnossani masentuneena miettien itsemurhaa. I felt useless. Koin oloni käyttökelvottomaksi. En pystynyt palvelemaan Herraa. I could not even properly pray. En mä pystynyt kunnolla rukoilemaan. My life
life came to a standstill. Ja elämä pysähtyi kokonaan. One day I came into the office. Yhtenä päivänä tulin toimistoon. And Gail came to me. Gail tuli luokseni. She said, Suzette, hän sanoi, Suzette, don't give up on us now. Älä nyt luovuta. We can pray for you. Me voimme rukoilla but puolestasi. If you give up, we cannot fight anymore. Mutta jos sinä annat periksi, me emme voi taistella enää. Suzette, if you give up now, jos nyt luovutat, it's the end of your miracle. Se on sinun ihmeesi loppu. You have to believe. Sinun täytyy uskoa. I didn't want to. En halunnut. I said, God, it's better you fetch me. I cannot stand this pain. Jumala, parempi otat mut pois täältä. Mä en kestä tätä kipua. And of course the devil came. Ja totta kai paholainenkin tuli. So you women of faith. No niin, sinä uskonnainen. So you women that preach to hundred thousands. No niin, sinä nainen, joka saarnaat sadoille tuhansille. So you women that see the blind eyes open. Niinpä nainen, joka olet nähnyt, kun sokeat silmät avautuu. So you who saw wheelchairs emptied. Ja nyt sinä istut itse siinä ja odotat amputointia pyörätuolissa. So you who saw the dead being raised. Sinä, joka näit, kuinka kuolleet herää. Now look where you are. Katoppa nyt, missä sä oot. 7 months. 7 kuukautta. Into that ordeal. Tätä kesti. I sat in my apartment. Istuin asunnossani. In my own wheelchair. Omassa pyörätuolissani. And I said, God. Ja sanoi, Jumala. My leg changed, not my calling. Jalkani muuttui, ei kutsuni. And I called the doctor. Sanoin lääkärille. And I said, doctor. Lääkäri. I need a letter. Mä tarvitsen kirjeen. Said, for what? Mihin? I said, doctor. Lääkäri. I'm gonna travel with this leg and I'm gonna do what I'm called to do. Aion matkustaa tämän jalan kanssa ja tehdä sen, mihin Jumala on minut kutsunut. He says, you can't do that. Hän sanoi, että sä tätä voit you tehdä. Can't do that. Et sä voit tehdä I tätä. Said, mä sanoin, lääkäri, excuse me. Anteeksi vaan. With respect to you. Kaikella kunnioituksella. You operated my leg, not my head. Sä operoit mun jalkani, et mun päätäni. Come on, say amen. Sano vaan amen. He turned to his secretary and says, give her that letter, she's going to do it. Hän kääntyi tuon sihteerinsä puoleen ja sanoi, että kirjoita se kirje tälle. I start traveling the nations. Can I have those three photos up there? Ja I start traveling the nations. Aloin sitten matkustamaan jälleen in näissä kansoissa omassa pyörätuolissani. I travel all the nations. Kaikkiin kansoihin matkustin. I had great healing crusades in my own wheelchair. Mulla oli valtavia kokoussarjoja omalta pyörätuolistani käsin. Multimedia, please. I have big crusades even in Finland. Mulla oli suuret kokoukset myöskin Suomessa. I had strict evangelism. Ihan tiukkaa evankeliointia. And you know what the people did? Tiedätkö, mitä ihmiset teki? At night we preached Jesus. Iltaisin saarnasimme Jeesusta. In my wheelchair. Ja saarnasin pyörätuolistani käsin. That is Pori. Tässä ollaan Porissa. Preaching Jesus in the streets in my wheelchair. Siellä mä saarnaan pyörätuolista käsin. That's Australia. Tää on Australiassa. Healing meetings in my wheelchair. Parantumiskokouksia Jeesukselle pyörätuolista käsin. That's the Netherlands. Tässä ollaan Hollannissa. Healing conferences in my wheelchair. Parantumiskonferensseja pyörätuolista käsin. And Jesus healed the people. Ja Jeesus paransi sairaita. And Jesus didn't heal me. Eikä parantanut minua. And they picked me up in my wheelchair. Ja ne nosti ja auttoi mua pyörätuolissani. And as you can see, niin kuin voitte nähdä, I am not the smallest. En mä ole kaikkein pienikokoisin. As you can see, niin kuin näette, I'm easy to see. Kyllä mut helposti nähdään. So the men had to pick me up. Joten miesten piti nostella in minua my wheelchair. Pyörätuolissani. And I preached with Jesus. Ja saarnasin Jeesukselle. 18 kuukautta. Ihan kohta lopetan. Also for the TV. Ihan TV:täkin varten. 18 and kuukautta. I was in Turku. Olin myöskin Turussa. That's why I love you, Finland. Siksi mä rakastan teitä suomalaiset. I've experienced God in you. Olen kokenut Jumalan teissä. And you are was translating. Please put that up where you are was translating. You are. Now the next one. Juha oli tulkkaamassa minua Porissa. And suddenly, yhtäkkiä I stood up just to give my body a rest. Ja hän puhui nyt Turusta. And the power of God came upon me. Jumalan voima tuli minun ylleni. And I give the first step. Otin ensimmäisen and askeleen, the second step, toisen askeleen, and the third step, kolmannen askeleen, and I'm still walking, ja vieläkin with kävelen the leg they wanted to amputate. Sillä jalalla, jonka he halusivat amputoida. There you are, Katola. Siellä tulkataan ja autetaan. When God heals. Kun Jumala parantaa. Now people, let's come to the close. Nyt tullaan loppuun. Why would God heal you? Miksi Jumala parantaisi sinut? Say after me. Sano mun jäljessä. Sano and tulkin jäljessä. The power of God was present.
to heal. Jumalan voima oli läsnä parantamassa. Come on, all of you. Vielä kaikki yhtenä ääneen. And the power of God. Ja Jumalan voima. Was present to heal. Oli läsnä parantamassa. Spirit. Hengen. Soul. Sielun. Body. Ruumiin. Marriage. Avioliitot. Finances. Talouden. Depression. Masennuksen. Cancer. Syövän. Asthma. Astman. Hate. Vihan. Unforgiveness. Anteeksi antamattomuuden. Mental problems. Mentaaliset ongelmat. Jesus can heal you wherever you hurt. Jeesus voi parantaa mihin ikinä sinua koskeekaan. There's only one step you have to take. On vain yksi askel, joka sun pitää ottaa. Jesus. Jeesus. Help me. Auta minua. Jesus. Jeesus. Olen syntinen. Help me, Lord. Auta Herra minua. In my own power, I cannot do it. Omassa voimassani en kykene. I can only do it in your power. Voin tehdä sen vain sinun voimallasi. Jesus. Jeesus. You paid. Sinä maksoit. You hung on that cross like a shell. Sinä riipuit ristillä niin kuin pelkkänä kuorena. I come to you. Tulen luoksesi. I take that step. Otan tämän askeleen. Come into my life. Tule minun elämääni. Let's close our eyes. Suljetaan silmät.